jostetaan heinäkuussa Austinissa toimivassa yksityismuseossa Texasissa. Jäämiehen on hankkinut osanjohtaja Steve Busti ja hän jäljitti jäämiestä. Hän jäljitti jäämiestä monta vuotta, eli yritti saada selville, missä sitä olisi ja saada itselleen. Se ostettua. Joo. Mutta Frank Hansenin kodista. Tämä oli säilyttänyt sitä pakastearkussa ja onnistunut pitämään olennon salassa. Hansen kuoli noin 10 vuotta sitten. Busti hankki jäämiehen Hansenin perikunnalta. Ja tämä on tää juttu, eli jos nyt itseä kiinnostaa, niin Steve Bustinilta löytyy tää, ja itse nyt on taas lähtenyt jäämiehen 60-luvulla alkanut kadonnut mystinen jäämies, niin kadonnuttiin atloitista taas päälle, eli ei mut kun varmasti joku dokumentti tulikin mun mielestä, en tiedä. Mutta tässä nyt kuitenkin on. Taas päälle, eli ei mut kun varmasti joku dokumentti tulikin mun mielestä, en tiedä. Muuten jo vähän, siis tuon siitä tullut teves, mutta niinku. Mut sitten säätä. Nyt seuraavaksi sää. Tää on siis sää nyt. Ja mennään samassa kuin viimeksi. Ensin Lahti, sitten Hesa, sitten Parkano. Eli Lahti, Helsinki, Parkano. Ja samalla tekniikalla. Ja aamu, aurinko nousee, aamu. Sitten ilta, aurinko laskee, sitten keskipäivä. Ja sitten se, missä on joku suurpaksi olla ääni pois päin. Ja kymmenen päivällä ennusteella. Tunti ennuste. Aamu, aurinko nousee, aamu. Ne samat, mitä viimeksi eilen löpöttiin. Mutta ei niinku samoja tietoja, mutta samalla tekniikalla. Aina kuitenkin uudet tiedot. Ne samat, mitä viimeksi eilen löpöttiin. Mutta ei niinku samoja tietoja, mutta samalla tekniikalla. Aina kuitenkin uudet tiedot. Joo. Eli 03. Tää on siis Lahden ennuste. Sunnuntai 30. kesäkuuta, eli huomenna 06.46. Joo. Aurinko nousee siis 03.46. Silloin nousi aurinko. Sunnuntai 30. kesäkuuta, eli huomenna 06.46. Korjaa 06.46. Väärin. 03.46. Korjaa 06.46 väärin, 03.46. Silloin 03.46. No se aurinko, silloin 03.46. No se oikea aika. Korjaa
silloin olla 3.46. No se aurinko silloin olla 3.46. No se on oikea aika. Jaa, mitäs sitten? Siitä kun päivä alkaa, niin 03.00. Ei kun väärin. Siitä kun päivä alkaa, niin 06.00. Niin on plus 14 astetta ja tuuli 3 metriä sekunnissa ja pilvistöjä ja poutaa ja suhteessa toi kosteus on 100% ja sateen todennäköisyys kello 06-18.52%. Ja näin, koko päivä melkein ollaan tuohon kello 12.00 saakka noitten toistan puolessa, mutta aina plussassa, eli tuossa 14 ja sanotaanko vähän niinku 16 ja koko päivä melkein ollaan tuohon kello 12.00 saakka noitten toistan puolessa, mutta aina plussassa, eli tuossa 14 ja sanotaanko vähän niinku 16 ja silloin yksi eka tunti 06.00 niin tuohon 07.00 saakkaan pilvistä ja poutaa, mutta muuten tuohon kello, mikä se on 9.00 saakka, niin tai siis niin silloin ollaan tuolle, mutta melkein koko päivää ollaan kuitenkin tuolla siellä pilvistä ja poutaa ja pilvistä mahdollista vähäistä sadetta puoliskolla enimmäkseen pilvistä ja mahdollista vähäistä sadetta. Täällä on pilvistä ja polttaa ja pilvistä mahdollista vähäistä sadetta puoliskolla enimmäkseen pilvistä ja mahdollista vähäistä sadetta enimmäkseen 60% ja 5%, mutta saattaa mennä 70% ja 92% kosteudessa siis. Enimmäkseen 60% ja 5%, mutta saattaa mennä 70% ja 92% kosteudessa siis. Mutta. Joo. Eli koko päivä ollaan melkein, sanotaanko tuohon kello 11.00 saakka. Ei kun koko päivä ollaan melkein nyt tuohon kello 10.00 saakka. Tuossa 16 ja 15 ja 14 ja 18. Siinä se on tienoilla. Mut siitä sitten 11.00 alkaa tulee 20 plus 20 silloin ja sitten mennään, voidaan ylittää sitä ja taas mennä samaan ja vähän ylittää vielä enemmänkin, mutta ei ainakaan laskea. 11.00 alkaa tulee 20 plus 20 silloin ja sitten mennään, voidaan ylittää sitä ja taas mennä samaan ja vähän ylittää vielä enemmänkin, mutta ei ainakaan laskea. Juu. Ja nyt sitten vielä, että tai lauantain 30. kesäkuuta ennuste Lahdesta, tuntiennuste. Juu. Ja nyt sitten vielä, että tai lauantain 30. kesäkuuta ennuste Lahdesta, tuntiennuste. Ja tuota, näin. Tuossa iltaan myöden aletaan mennä tuohon 20 plus 20 ja ensimmäinen plus 20 astetta 3 metriä sekunnissa on melkein koko päivän, paitsi sitten tuossa kello 12.00 mennään melkein loppupäivä 2 metriä sekunnissa ja fikattunnit 1 metriä sekunnissa. Aletaan mennä tuohon 20 plus 20 ja ensimmäinen plus 20 astetta 3 metriä sekunnissa on melkein koko päivän, paitsi sitten tuossa kello 12.00 mennään melkein loppupäivä 2 metriä sekunnissa ja fikattunnit 1 metriä sekunnissa. Mutta päivän aloittaa kuitenkin 3 metriä sekunnissa tuuli. Kello 12.00 mennään melkein loppupäivä 2 metriä sekunnissa ja fikattunnit 1 metriä sekunnissa. Mutta päivän aloittaa kuitenkin 3 metriä sekunnissa tuuli. Ja sanotaanko
Muuten ollaan tuossa 20 alarajoilla, mutta tuossa kello 11.00 aletaan sitten plus 20 asteesta ja silloin pöydäpistää muodosta vähän edestä sadasta. Ja sanotaanko, muuten ollaan tuossa 20 alarajoilla, mutta tuossa kello 11.00 aletaan sitten plus 20 asteesta ja silloin pöydäpistää muodosta vähän edestä sadasta. Ja siitä sitten melkein sanotaanko tuohon kello 18.00 saattaa noustaan paine ylemmäksi, eli mennään siitä sitten 20 plus 22 ja sitten taas palaudutaan plus 21 ja sitten mennään taas 20, mutta sitten mennään 20 seuraavana ja sitten 21 ja sitten 22 ja noustaan paine ylemmäksi, eli mutta sitten ihan pienet kaksi vikaa tuntia 21.00 siitä eteenpäin tuohon kello 22.55 saakka, niin ollaan 19 astetta plus ja siitä toinen 18 plus. Mutta sitten ihan pienet kaksi vikaa tuntia 21.00 siitä eteenpäin tuohon kello 22.55 saakka, niin ollaan 19 astetta plus ja siitä toinen 18 plus. Ja siitä sitten toinen tämä juttu on ihan seuraavan päivän, eli Helsingin tiedoite ja sitten Parkan ja sitten jatketaan musiikilla selkeä. Ja siitä sitten toinen tämä juttu on ihan seuraavan päivän, eli Helsingin tiedoite ja sitten Parkan ja sitten jatketaan musiikilla selkeä. Ja sen jälkeen, kun ne on tullut, jos mä aloitan musiikilla selkeä, en tiedä tuleeko näin, mutta kuitenkin varmaan ehkä jossain vaiheessa on, mutta yleensä miten tulee päivän, jos on niin yöt vaan ennusta. Ja sen jälkeen, kun ne on tullut, ja uutiset. Jos mä aloitan musiikilla selkeä, en tiedä tuleeko näin, mutta kuitenkin varmaan ehkä jossain vaiheessa on, mutta yleensä miten tulee päivän, jos on niin yöt vaan ennusta. Toi yks vähän sairaus. En tiedä. Kuulu itselle, mutta en tiedä kuuluuko sinne, ei tarviskaan. Toi yks vähän sairaus. En tiedä. Kuulu itselle, mutta en tiedä kuuluuko sinne, ei tarviskaan. Joo. Elikkä anteeksi, ei voi mä että vähän toistelee näitä onko takia. No nyt ollaan Helsingin sääennusteella sunnuntai 30. kesäkuuta. Ja sitten sen jälkeen sanotaanko, että aurinko nousee siellä noin 03.58, 04.58 aurinko nousee Helsingissä sunnuntaina 30. kesäkuuta, eli huomenna. Ja sitten sen jälkeen sanotaanko, että aurinko nousee siellä noin 03.58, 04.58 aurinko nousee Helsingissä sunnuntaina 30. kesäkuuta, eli huomenna sunnuntaina 30. kesäkuuta myös sitä aloitellaan päivään 06.00 tuosta plus 16 asteessa ja elementarisekunnissa tuuli melko pilvistä ja poutaa suhteessa kosteus 74% sateen todennäköisyys kello 06-18 ja 1%. Aloitellaan päivän 06-16 asteessa ja elementarisekunnissa tuuli melko pilvistä ja poutaa suhteessa kosteus 74% sateen todennäköisyys kello 06-18 ja 1%. Ja koko päivä ollaan melko tässä niin kuin sanotaanko melko pilvistä ja poutaa ja siinä jutussa melkein kokonaan mennään paitsi vikoja tunteja kaksi ollaan ehkä tai vähän eli koko päivä ollaan melkein tuolla melko pilvistä ja poutaa, alkupäivä aloitellaan siinä niin melkein siihen puolivälisokkalla melko pilvistä ja poutaa ja sen jälkeen melkein loput ollaan kokonaan pilvistä ja poutaa. Mutta pari siinäkin pilvistä ja mahdollista vähäistä sadetta. Melko pilvistä ja poutaa, alkupäivä aloitellaan siinä niin melkein siihen puolivälisokkalla melko pilvistä ja poutaa ja sen jälkeen melkein loput ollaan kokonaan pilvistä ja poutaa. Mutta pari siinäkin pilvistä ja mahdollista vähäistä sadetta. Mutta sanotaan kuitenkin, että noin, että
aurinko laskee siellä, niin tuolla on kello 22.48. Ai anteeksi, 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 mä oon yrittänyt unohtanut yhden sanoa.